Sitten on se MFI-tuneri. Ehkä tikissään jo. Säädötkin toimi. Eikä nouse savu. Siellä on nyt korjailtu. Bobniitit on vaihdettu ruuveiksi ja on ihan torksia ja rosteri. Sitten siellä on toi bandikytkin on vaihdettu. Tai kelakytkin. Niin kelan valinta. Neuvostoliiton keraaminen korvasi amerikkalaisen halpatuotteen. On muuten jämäkkä. Kontaktitkin on pikkasen kovempaa tekoa kuin mitä oli alkuperäisessä. Otetaan se tähän viereen. No niin, eli tässä on alkuperäinen Kelan valintakytki. Siellä oli vähän savustamo käynyt asialla. Tämähän on tällaista halpaa piirilevykopioa ja pienet kontaktit siellä. Ehkä ne tolle 100 wattille riittää, mutta en tiedä, onko 300 wattia vähän liikaa näiltä pyydetty, mutta nämä on sitten jo linukkatason kestävät, että näin. Johdotkin saa vielä riittämään, tosta Kelalta ei tarvinnut jatkaa. Tää konkka tuli aika pirun lähelle kyllä tuohon säätökonkka, niin siinä on sellainen alle 5 milliä ehkä rakoa, että toivotaan, ettei sieltä mikään hyppää. Voi siihen väliin ehkä sit laittaa vähän jotain eristettä, jos näin käy. Tääkin on aika lähellä toi säätökonkan tuo liikkuva osa, mutta ei voi mitään. Reijät oli siellä missä oli, niin siihen piti laittaa. Ja toi kytkinkin piti laittaa sitten vähän vinoon niin sanotusta asennukselta. Mutta ulkopuolelta ei pahemmin kyllä tietäisi, että siellä on vähän järeämpi kytki nyt vaihdettu. Ja kestää varmaan nämä tehot sit ihan hyvin. Yes. Ja sitten tuossa on vielä toi prikka tuotu toiselle puolelle. Sehän oli näköjään laitettu väärälle puolelle tuo lanka-antennin prikka ja mutteri oli löysällä sitten. Näihinkin laitoin jousialuslevyt näihin kaikki antenniliittimiä ei muuten nyt ei enää heilu. Ei heilu kuin liittimestä itsessään tuolla. Noin. SVR-mittausta ja tehomittausta ei ollut näköjään poltettu vielä. Noi diodit palaa sit siinä vaiheessa. Ja keinokuormakin tuntuisi toimivan. 100 wattilla lämpiää kyllä jo. Kestää 2 minuuttia 300 wattia. Tällainen uusi elämä MFJ:n halpa tuotteelle. Katsotaan miten pelittää. Onneksi tää valintakytkin oli kuitenkin ehjä, ettei tarvinnut tollasta alkaa vaihtaa ja metsästämään mistään. 7.3 OH5 Gio.